Hei, olen Essi Särkijärvi Ahaa-teatterista ja luen Yamen Abu Rezikin tekstin Aion tehdä paperileijoja. Ikä 13, Gaasa. Merenrannalla Gaasassa, muutamien telttojen edessä, Karim ja Hassan alkoivat vetää paperileijojen naruista, jotta ne nousisivat korkeammalle ja korkeammalle. Ystävyykset nauttivat maaliskuun kirkkaasta säästä, kun sikakylmät kuukaudet viimein olivat ohi. He alkoivat kilpailla siitä, kumman leija lentäisi korkeammalle. Yhtäkkiä tapahtui voimakas räjähdys, jonka seurauksena he lensivät ilmaan ja menettivät tajuntansa. Karim heräsi vasta sairaalassa. Hän tunsi suuren siteen päänsä ympärillä ja tunsi oikean jalkansa olevan kipsattu. Kaiken hälyn keskellä hän kuuli isänsä huutavan hänen nimeään. Karimista tuntui turvalliselta kuulla isänsä lämmin ääni, ja hän kysyi ystävästään Hassanista. Isä sanoi, että hän nukkui viereisessä huoneessa. Karim pyysi saada nähdä ystävänsä, joten isä haki pyörätuolin viedäkseen hänet huoneeseen, jossa Hassan lepäsi. Hassan makasi sängyllä, pitkällä lakanalla peitettynä, ja hänen vanhempansa istuivat hänen vierellään. Karim lähestyi ystäväänsä, ja heidän kätensä kohtasivat lämpimään tervehdykseen. Hassan kysyi Karimin jalkaa ympäröivästä kipsistä. Karim vastasi, että se teki todella kipeää. Hassan kertoi, ettei tuntenut lainkaan kipua omissa jaloissaan. He itkivät, ja kaikki huoneessa olevat naiset itkivät myös. Hassan sanoi, ystäväni, vielä me teemme kaikkein kauneimmat paperileijat ja annamme niiden lentää korkealle. Lääkärit veivät minun jalkani, mutta minulla on vahvat kädet, ja niillä minä aion tehdä paperileijoja, jotka kantavat rakkauden ja rauhan sanomaa maailman kaikille lapsille.